No niin, rauhaa kaikille ja tervetuloa. Luetaan ensin tästä, me luen muutaman jakeen Jumalan sanasta ja jotain ajatuksia, mitä siitä on syntynyt. Ja toivottavasti kaikki kuulee mun puheen. Eli luen täältä Luukkaan evankeliumista 12. luvusta. Ei ole mitään peitettyä, mikä ei tule paljastetuksi, eikä mitään salattua, mikä ei tule tunnetuksi. Sen tähden kaikki, mitä te pimeässä sanotte, joutuu päivänvalossa kuultavaksi. Ja mitä korvaan puhutte kammioissa, se katoilta julistetaan. Mutta minä sanon teille, ystäväni, älkää peljätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, eivätkä sen jälkeen voi mitään enempää tehdä. Vaan minä osoitan teille, ketä teidän on pelkääminen. Peljätkää häntä, jolla on valta tapettuansa syöstä helvettiin. Niin, minä sanon teille, häntä peljätkää. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä, sillä sellaisena kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Pelko ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon. Siellä pelossa on rangaistusta, ja joka pelkää, se ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin Isän rakkaus ei ole hänessä. Mä oon paljon tässä miettinyt tätä aihetta Jumalan pelosta. Ja miten meidän tulisi vaeltaa tässä ajassa. Miten se Jumalan pelko näkyy meidän elämässä. Niin kuin tuossa Johanneksen kirjeessä, minkä luin viimeiseksi, niin maailman rakastaminen ei ole Jumalan pelkoa. Kahdella tiellä kulkeminen ei ole. Siinä ei ole Jumalan pelko ollenkaan. Vaan niissä pienissäkin kompromisseissa, aina kun me tehdään kompromissi Jumalan sanan välillä ja maailman välillä, siinä ei ole Jumalan pelkoa. Ja niin kuin tuossa toisessa Johanneksen kirjeen kohdassa, että meidän pitäisi olla Kristuksen kaltaisia. Jesajas lukee, että siellä 11. luvussa siitä, että hänen päällä on Jumalan pelohenki, yksi niistä monista. Että se, miten Jumalan pelko näkyy, miten se pitäisi näkyä seurakunnassa ja meissä jokaisessa, on, ettei me tehdä mitään kompromisseja. Ja niin kuin Johannes saarnasi ja samoin Pietari sitten apostolien teon 2. luvussa, että tehkää parannus. Se on mielenmuutos, siis kääntykää Jumalan puoleen. Silloin ei voi olla kääntynyt maailmaa päin. Aina on niin kuin, vaikka kuinka sanotaan, että elämä ei ole mustavalkoista, mutta elämä ja kuolema on mustavalkoista. Meillä on joko ikuinen elämä tai
ikuinen kadotus. Ja se, miten sit parannusta sit tekee. Mitä se sitten on? Mä oon usein sanonut, että mitä se ei ole. Että jos se esimerkkinä sellainen, että jos mulla on suhde naapuri Maijankaan, ja sitten käyn kuitenkin täällä seurakunnassa, mutta jos mulla on suhde Maijankaan, ja jos Maija muuttaa pois, ja se suhde loppuu, en minä ole tehnyt parannusta siinä, vaikka sitten me on taas puhtoinen noin niin kuin ulkoisesti. Mutta en minä ole tehnyt parannusta. Mun ajatukset, että ei ole kääntynyt Jumalan puoleen, vaan olosuhteet on muuttunut, että me ei pysty tekemään sit syntiä enää. Ja minulla on pari tuttua, jotka on nyt naimisissa. Ne sanoivat, että Jumala on, silloin kun ne on seurustellut, antanut niille luvan esiaviolliseen seksiin. Mitä mun Jumala, mun raamatus, ei ole kyllä sellaista, että Jumala sallisi minkään synnin, minkään paremman syyn tähden. Ne on molemmat sanonut, että heidän miehet tulisi uskoa sitä kautta. Kumpikaan mies ei ole 20 vuoden jälkeen silti uskossa. Ei Jumala johdata meitä tekemään väärin sen takia, että joku pelastuisi. Jumala on aina keino pelastaa meitä. Jumala tahtoo, että kaikki pelastuu. Ja se, että vaikka meistä tuntuisi hyvältä jotkut asiat, että me haluttaisiin parisuhteissa, missä nyt, mulla on tuo parisuuden asia tietysti mielessä, koska sitä vähän niin kuin toivoo, mutta että vaikka se ei oikeuta minua tekemään syntiä, vaikka lopputulos olisi kuinka hyvä, vaikka minulla olisi kuinka hyvät tarkoitukset. Emme voi tehdä kompromisseja mun elämässä kuvitellen, että se on Jumalan tahto. Seurakunnassa aika varhaisessa vaiheessa. Mun mielestä ensimmäisen 3,5 vuoden aikaan tapahtui jo kompromisseja. Se puhutaan siitä 5. luvussa apostolien teko, Ananias ja Safirasta. He teki jo kompromisseja. Silloin seurakunta oli täynnä pyhää henkeä, että se tuli esiin. Tänä päivänä onko seurakunnassa pyhä henki niin läsnä, että tällaiset tulisi esiin? Ei ole kukaan kuollut tuonne ovelle. Eikä Auliksen jalkojen juureen, kun valehellut sille jotain. Ei me sano, että Aulis ei olisi pyhä, mutta että siis, määrätte siis. Mutta siinä oli, kun Ananias ja Safira teki tämän, mitä teki. Jumala näytti pyhyytensä. Molemmat kuoli. Ja siellä sanotaan sitten, että ja suuri pelko valtasi koko seurakunnan ja kaikki ne, jotka tämän kuulivat. Kaikki tajusivat, että nyt ollaan Jumalan pyhyyden äärellä. Että se Jumalan pyhyys, joka tulee tuomitsemaan koko maailman, on nyt niin lähellä, että pikkusesta valkoisesta valheesta 2 ihmistä kuoli.
tämän seurauksen oli, me luen tästä toisenkin kohdan vielä, että eikä muista kukaan uskaltanut heihin liittyä, mutta kansa piti heidät suuressa kunniassa. Ja yhä enemmän karttui niitä, jotka uskoivat Herraan, sekä miehiä että naisia. Suuret joukot. Eli se, että vaikka se Jumalan pyhyys oli paikalla, että tapahtui, että noudatettiin Jumalan sanaa pilkulleen, niin siitä huolimatta ihmisiä tuli uskoa. Meidän ei tarvitse evankeliuminkaan takia selitellä jotenkin kauniimmin asioita. Jumala on pyhä ja tulee tuomitsemaan. Ja en tiedä, mitä siinä nyt selittelee, että tuu uskoa tai ole uskomatta. Taivaaseen tai helvettiin. Siis se elämä on mustavalkoista. Me ollaan joko valon lapsia tai pimeyden lapsia. Kun siis tiedämme, mitä Herran pelko on, niin me koetamme saada ihmisiä uskomaan, mutta Jumala kyllä meidät tuntee, ja minä toivon, että teidänkin omassa tunnoissanne meidät tunnette. Emme nyt taas suosittele itsemme teille, vaan tahdomme antaa teille aiheita kerskata meistä, että teillä olisi mitä vastata niille, jotka kerskavat siitä, mikä silmään näkyy, eikä siitä, mikä sydämessä on. Että se, me nostetaan helposti ihmisiä jalustallekin sen takia, että mitä ne tekee. Teemu miksaa, että vetää juhlat Teemulla. Taputetaan Aleksille, sekin miksaa. Et siis niinku, meidän pitäisi kaikessa kiittää ja ylistää Jumalaa. Minä en ole itse tykännyt koskaan, minä miksasin tuolla edellisessä seurakunnassa tinnityksestä huolimatta, niin siellä oli joillain tapana aina luetella kaikki, jotka vaan mitään teki, että olen pyyhkinyt pöydän, niin senkin nimi mainittiin kokouksen alussa. Miksi? En halua kenenkään tietävän edes mun nimeä. Mitäs sitten niinku... Että niin tehdään asiat Jumalalle, ei ihmisille. Ei sen takia, että saataisiin ihmiskunniaa. Ei siitä ole meille mitään hyötyä. Jeesus sanoi siellä, että kootkaa aarteet taivaaseen. Ei tänne. Ja tämä on aikakirjasta. Ja hän sanoi tuomareille, katsokaa mitä teette, sillä te ette ole tekemässä ihmisten tuomioita, vaan Herran tuomioita. Ja hän on teidän kanssanne, kun te tuomitsette. Hallitkoon siis teitä Herran pelko. Ottakaa vaari siitä, mitä teette, sillä Herrassa
Meidän Jumalassamme ei ole vääryyttä eikä puolueellisuutta, eikä hän ota lahjuksia. Meillä on usein ihmispelkoa. Mullakin on. Viime kerran mun puhe vähän muuttui, kun jännitin erästä ihmistä. Sitä edellisellä kerralla jätin pari asiaa mainittamatta, kun yksi ihminen tuli kokoukseen. Ja on mennyt katunut. Mutta mitäs minä sille jälkikäteen minä voisin korjata millään? Se on tapahtunut. Ei ole uutta mahdollisuutta. En tiedä, olisiko Herra sillä hetkellä halunnut puhua jollekin just niistä asioista, mutta minä säikähin ihmisiä. Se, mitä me mitä me haluan sanoa on, että älkää teekö ihmisten mieliksi mitään. Ei se, että Jaakko kiittää tai Aulis kiittää teitä. Vaan se, että Jumalan kunniaksi. Kaiken, minkä teette, tehkää se niin kuin Herralle. Ilman kompromisseja. No niin, kiitos. Nyt täytyy varmaan jo jatkaa tätä rukousta, päästä siihen varsinaiseen aiheeseen, eli rukoilla ja kiitetään Herraa.